Krista! Siis ihan mieletöntä. Tuohon inkkarikukkulalle vielä johin, ja en tiedä mitä siinä Maarit, kolisteliko sauvalle, vähän meni rytmiä, yllätyin, että hän iski jo siihen, mutta ei ollut kyllä enää siinä vaiheessa paukkuja vastata Maaritille, että ihan mieletöntä. Matkalla mietin, että nyt mä oon Maaritin kanssa kahdestaan täällä hiihtämässä, Maarit on kuitenkin mun idoli, ja vitsi, se oli makeeta ja aivan mieletön tunnelma tuolla ladun varressa, ja hiihto oli tosi helppoa tänään, ihan siis aivan käsittämätöntä. Mitä sä haluat vielä sanoa tälle yleisölle, joka oli kaikki jokaisella solulla sun takana? Kiitos ihan huikeasta kannustuksesta ja ehdottomasti jääkää vielä katsomaan miesten kisaa ja mäkikisaa, että uskon, että tänään on hyviä suomalaisia tuloksia vielä tulossa lisää. Onnea Krista. Kiitos.